Mitä teen? Tämä lapsi on likainen ja liian laiha. Tiimimme jäsenet ovat sitä mieltä, että kaikki ei mene hyvin. Äiti lupaa parannusta, mutta voisiko olla muutakin? Olen huolestunut. Mitä minun pitäisi tehdä? Tällaista käytöstä en voi enää hyväksyä. Hän ei ole ryhmässä hallittavissa. Isä kistää ongelmat. Olen huolissani. Tämä on jo toinen kerta, että hän ottaa joltakin jotain pois. Hän kiistää kaiken, vaikka meillä on todisteita. Tietenkin olemme keskustelleet vanhempien kanssa. Ei ole auttanut. Varkaus. Tässä on enemmästä kyse. Monet ammattilaiset, kuten te, olette päivittäin vaikean tilanteen edessä. Päivittäin punnitsette, mikä on parasta kyseessä olevalla lapselle. Päivittäin joudutte tunnistamaan avun tarpeen. Nopea reagointi tarkoittaa avun saantia ennen kuin on liian myöhäistä. Nopea reagointi estää ongelmien kasvamasta suuremmiksi. Mitä aikaisemmin reagoitte, sitä nopeammin voitte auttaa johdonmukaisesti. Sitä paremmin erikoisyksiöt voivat työskennellä yhdessä. Siihen tämä verwijsindex on tarkoitettu. Tunnistaa siis ajoissa todellinen hätä ja jatkaa niin kauan kuin on tarpeellista. Näin autatte yhdessä kyseessä olevaa lasta. Luotan teihin.